Maksum 115 EPDL, nimellisteho 115, maksimiteho vajaa 130. Perusvarusteinen kone, täydellinen viljatilan yleiskone. Pistetään kone käyntiin. Vaihteet vaihtuu tai nappi vaihteinen 4x4. Erittäin vakaa ajettava etujousi, hyttijousi. Vanhaan Maxumiin verrattuna tämä nelipyttyinen kone, niin vanhan Maxum 6-pyttysen akseliväli, mutta vanhan Maxum 4-pyttysen ketteryys, minkä myötä on onnistuttu saamaan siihen 6-pyttysen ajettavuus ja 4-pyttysen ketteryys.